Pike, myöhäiset onnittelut. Miten syntymäpäivät suju? No kyllähän melkein töiden merkissä tässä on mennyt. Tässä on 3 peliä kuitenkin ympärillä, niin ei tässä paljon juhlia ole keritty järjestellä. No, nyt on viikonloppu vapaata, niin onko juhlat viikonloppuista? Ei ole. Katsotaan kesällä sitten, jos jaksaa. Eilisestä pelistä, vaikka oltiin tappioasemassa siinä pelin alkupuoliskolla, niin tiiviisti puolustettiin ja jäähyyttä. Sitten puolen välin jälkeen niin tuli rangaistuksia, semmoisia yksilövirheitä. Voidaanko puhua herpaantumisesta vai mitä siinä tapahtui? No varmaan siinä semmoistakin, mutta tietenkin maalipaikkojen suhteen se oli aika tasainen peli. Muutama semmoinen virhe tehtiin, mitkä sitten maksoi maalit ja lähti sitä pelin juoksua viemään väärään suuntaan. Ja kyllä meidän yksilötasolla oli määrätystä pelaajista ainakin aika kova jännityksen ja semmoinen, että ei päässyt omalle tasolle. Ja siinä tuli kiekkoa katsomaan JNE, että varmasti sillä oli merkityksessä. Ylivoima on nyt parantunut, kun alkukaudella oli vähän hankaluuksia. Alueelle päästään paremmin ja ratkaisut on vähän terävämpiä. Onko siinä tehty jotain ihan selkeitä muutoksia vai onko se ihan vain hieromisen kautta ruvennut parantumaan? No siihen on yksi selkeä muutos tehty, että aina puhutaan näistä, että miten valmennetta ja sitä ja tätä. Siihen tuli Petteri Nikkilä ja laittoi sen homman sillä tavalla kuntoon, että hän on dynaaminen viivapakki ja semmoinen moottori ja sitä kautta kaikkien muutkin roolit tuli selkeäksi ja niin kuin tavallaan yksittäinen pelaaja on tuonut sen eron siihen. Tänään on sitten Tappara vastassa ja se on selvää, että tänään vaaditaan ihan semmoinen top-suoritus. Mitkä on ne avaimet voittoon tänään? No kyllä se tiivis puolustaminen, että me ei ilmaiseksi anneta mitään. Pystytään pelaamaan sillä tavalla laadukkaasti kiekolla, että ei hörhöillä ja tiivisti puolustamaan. Ja sitten kyllä meille ne paikat tulee jossain vaiheessa. Varmasti Tappara tulee pitämään enemmän kiekkoja, sitä meidän ei kannata säikähtää. Mutta se, että miten me ollaan sijoituttu ja miten me pystytään iskemään. Sitten tuo päätypeli on kuitenkin meillä, jos nyt ei eilistä oteta lukuun, niin parantunut. Ja me on pystytty pitempiä aikoja viettää siellä, niin kyllä me sieltä jotakin pystytään myös tuottaa sitten. Niin, tosiaan peli on parantunut tässä. Ja tuo eilinen peli oli ensimmäinen, mistä ei tämän vuoden puolella sitten pisteitä tullut. Ja kotona on nyt 2 erinomaista peliä pelattu putken, niin mikä tässä on nyt parantunut? No lepentulo on ollut iso merkitys meille ja tietenkin tuo ylivoimapelin merkitys on ollut iso. Ja ylipäätään erikoistilanteet, meillä on ollut hyvä alivoima ja 5-5 pelissä nyt ei ihan älyttömän iso. Ja ehkä tuo päätypeli on niin kuin parantunut ja sitä vähemmän on puolustettu omissa ja jouduttu puolustamaan siellä, niin siinä varmaan isoimmat. Nyt on ehkä vähän ruvennut näkymään se, että runkosarja kääntyy loppua kohden ja ruuvi kiristyy noissa ottelussa. Näkyy, että kentällä on tunnetta, niin miten sitä valmentaja katsoo kauhuissa, että nyt ei vaan sattuisi mitään, vai syttyykö valmentaja sille, että vähän kentälläkin räiskyy? No kyllä se hyvä, että räiskyy ja se on ihan selvä ja oikeastaan joka kausi se menee näin, että tästä vuodenvaihteen jälkeen ne pelit rupeaa kiihtymään ja isot joukkueet rupeaa olemaan isoja silloin ja se määrätty leveys siellä ja rupeaa näkymään ja panosten merkitys rupeaa näkymään, että kyllä se aina kevättä kohti niin se seuraava steppi tulee. Ja, niin se tuli viime vuonna ja se tulee tänä vuonna ja se tulee vielä tästä nousemaan, kun mennään tuonne helmikuulle. Nyt näyttää siltä, että tulee ihan hyvin väkeä tänään halliin. Jos joku vielä pohtii illalle ohjelmaa, niin miksi pitäisi tulla tänään Pohjantähti-areenalle? No kyllähän HPK on iso asia Hämeenlinnalle ja sitten tietenkin tämmöinen peli saadaan naapurista Tappara vieraaksi Euroopan. Menee CHL-finaaliin tuossa ja moninkertainen mestari ja näin poispäin, niin mitenpä paremmin voisi lauantai-iltaa viettää. Jes, kiitoksia Pike ja muuten kuin tsemppiä illan peliin. Kiitos.